Piipposen Rietalla Kainuun korpitaitteli. Ja minäpä juun tässä tänä aamuna oikein lumitöihin. Onko sitä varmaan parikymmentä senttiä tullut sitä yöaikana lunta? Se enääpi. Kyllä sitä näkyy kertyvä. Että tuossa koneen kanssa on touhunut tässä aamun tässä, että kyllä on paljon lunta. Että tuolla se näkyy, että penkättä, miten sitä kovasti on. Että on siinä tuossa koneessa aika lailla valoja on, että kyllähän näkyy tuolla ajella. Että tämmöistä siellä Kainuun korvessa, että kyllä sitä nyt tänä aamuna sopi tosissaan tehdä lumitöitä. Että siinä sitä touhuvaa piisoo. Eipä tässä muuta kuin kiitoksia vaan ja heippa!